Minulla on aika paljon asioita tässä, missä yritän tiiviissä muodossa esittää. Jos teille tulee kysymyksiä, niin kysykää matkan varrelta, niin pyrin vastaamaan niihin sitten saman tien parhaani mukaan. Ja tänään meikäläisen on tarkoitus kertoa Finnasta yleisesti, mitä se on, mitä se tarjoaa eri organisaatioille, mitä se on syönyt ja miten esimerkiksi hyvin paljon varmaan teitä kiinnostava kohde, että miten kehittämisideoita tullaan ottamaan nyt ja tulevaisuudessa vastaan. Ja näyttää netissä, että miten Finna näkyy nyt siellä, miten te pääsette katsomaan sitä, miten te pääsette vilkaisemaan myöskin konepellin alle niin sanotusti. Eli tänään on tarkoitus esittää hyvin tiivistetyssä muodossa hyvin monia eri juttuja, mutta minulle voi tämänkin jälkeen ottaa yhteyksiä. Sähköposti, puhelin, naamasta naamaa toimii. Hyvä. Jospa aloitan Finnan arkkitehtuurista, eli mitä Finna on syönyt konepellin alla. Voi sanoa, että se koostuu kahdesta pääosuudesta, eli loppukäyttäjän käyttöliittymästä, sen minkä ihmiset näkee, kun he surffaavat finna.fiihin, ja sitten siellä taustalla olevien kirjastojen, arkistojen ja museoiden organisaatioiden käyttöön tulevista hallintatyökaluista. Ja keskeisiä palikoita tässä on tuossa alla luettelemani käyttöliittymä, hakumoottori, miten metadataa haravoidaan ja käsitellään, miten meidän kaunis suomen kieli on otettu mukaan tähän hakupalveluun ja mitä keskitetty indeksi ja ulkoiset avoimet rajapinnat tarkoittavat. No kaikkea tätä selvittäväkseen on tehty tämmöinen kuva, missä on nämä eri palikat kuvattu ja niiden väliset suhteet on yritetty laittaa sellaisen kuosiin, että siitä on helppo nähdä, että mitä ne tekevät ja missä suhteessa ne ovat toisiinsa. Ja jos aloitetaan tästä vasemmalta puolelta ylläpitäjistä, eli heille tarjotaan Finnan hallintaliittymä, mikä on Kansalliskirjaston omaa tuotantoa by the way. Ja siis me tehdään tätä avoimen lähdekoodin ehdoilla avoimesti, eli käytännössä tuokin hallintaliittymä meillä on semmoisessa paikassa kuin GitHub, mistä se voi kuka tahansa ladata itselleen ja ruveta kehittelemään tai katsoa vaan, mistä se on syönyt. Mutta me ollaan tehty tämmöinen hallintaliittymä, missä pääsee muun muassa muokkaamaan tätä organisaation omaa näkymää. Siellä pystyy ottaa käyttöön erinäköisiä hakutapoja, siellä pystyy muokkaamaan muutenkin tätä käyttöliittymää näköisekseen. Ja mä tuun näyttää sitä tässä näin webistä, että missä vaiheessa se nyt jo tässä vaiheessa on. No toinen, mikä liittyy olennaisesti hallintaliittymään, on tietysti tilastointi. Ja sitä varten meillä on tämmöinen avoimen lähdekoodin ohjelmisto nimeltä Pivik käytössä. Ja niille, jotka on aikaisemmin asioita harrastanut tai harrastaa edelleen, niin Pivik on Google Analytics, mutta ehkä vähän parempi kuin se ei ole Google. Toisin sanoen Yhdysvaltain viranomaiset eivät näe sitä samaa tilastointidataa kuin te ja me siellä omassa palvelussa. No se käsittää tämän ylläpitopuolen tästä näin. Ja tärkein loppukäyttäjälle osuva puoli on tämä VU Findin päälle rakennettu Finna-palvelu. VU Find tulee sanoista Villanova University Find, eli Villanova on yliopisto, joka on Philadelphian lähellä. Sieltä tämä softa on saanut alkunsa ja me osallistumme heidän kehitystoimintaan aika isolla panoksella. Meillä on 14 kehittäjää mukana, että se tekee meistä hyvin merkittävän peluri VU Findin kehittäessä maailmanlaajuisesti. No, VU Find itsenään ei vielä toimisi, mutta sen alla meillä on semmoinen kuin Solar, tämmöinen hakumoottori, metadata-indeksi, joka käsittelee kaiken sen datan, mitä sinne haravoidaan ja ottaa vastaan niitä käyttäjien hakuja eri muodossa ja antaa vastauksia. Sen alla meillä on oma tuotanto oleva Record Manager, jota me käytämme tätä metadatan haravointiin ja käsittelyyn. Eli sitä kautta me otamme eri organisaatioiden aineiston sisään Finnaan. Et siellä tapahtuu tämä imurointi, deduplikointi ja niin päin pois käsittelyt. Ja se on tarkoitus kanssa julkaista
jollain avoimen lähdekoodin lisenssillä tässä tulevassa. Itse asiassa me harkitaan, että onko PSD vai GPL, jos tahdotte detaljeihin mennä, kumpi olisi meille parempi tässä tapauksessa. No, oikealle kädelle vielä jää ulkoinen indeksi. Se enemmän koskee kirjastoja, tai tutkijoita, jotka haluavat ottaa esimerkiksi jotain sähköisiä journaleita, englanninkielisiä artikkeleita XYZ-aihealueelta, niin se on meillä myöskin integroitu tähän, tai olemme integroimassa sitä hakuun. Teemme hankintakilpailuun, saimme siihen voittain ja nyt olemme integroimassa sitä tähän palveluun mukaan. No, ulkoiset APIt on merkitty myöskin tähän kaavioon ja ne ovat meille hyvin tärkeitä, sillä meille tämmöinen modulaarinen kehitys, avoimet rajapinnat takaavat myöskin sen, että Finna on laajennettavissa, lisättävissä ja parannettavissa myöskin tulevaisuudessa. Ja tähän hätään voi henkseleitä paukutella, että meillä ei ole vielä, kun maailman turuilla ja toreilla ollaan kielletty, niin tullut yhtä kunnianhimoista hanketta, B semmoista hanketta, joka käsittäisi kirjastoarkistomuseoiden materiaalin siinä määrässä, mitä me tässä tarkoitamme ja olemme hakemassa, ja semmoista hakumoottoria, mikä tarjoaisi käyttäjille yhtä paljon erilaisia vaihtoehtoja hakea asioita kuin me nyt tässä olemme jo tähän mennessä saaneet aikaiseksi. Me ollaan aika edistyksellisiä, vaikka itse sen sanokin. Ja tietysti haastan teitä, että jos löydätte paremman palvelun, niin vinkatkaa meille, niin otetaan sieltä mallia ja tehdään vähintään yhtä hyvä meidän palvelusta. Voikko on tietysti sorvattu mukaan tähän näin sen takia, että me pystymme käyttämään omaa kaunista äidinkieltämme päätteineen, yhdyssanoineen, vaikka millä tavalla eri väännöksin tässä näin mukana hakuna ja hakumoottori myöskin ymmärtää. Ja sitten on tuonne pohjalle viivan alle jätetty metadata, eli se mitä me toivomme myöskin teiltä eri arkistoilta saavamme. Ja siihen on myöskin muutama standardi laitettu, että mitä me tuomme tässä vaiheessa, että minkä standardin metadataa me voimme tuon Record Managerin kautta jo nyt suoraan hakea ja ottaa Finnaan mukaan. No, vielä siihen on merkitty esikatselukuvat ja palvelut, eli esimerkiksi tiedekirjastojen ja AMK-kirjastojen laajasti käyttämän Voyager-kirjastojärjestelmän palvelut olemme näin esimerkinomaisesti integroineet Finnaan, eli siellä pystyy tällä hetkellä Jyväskylän kirjastokortin omaaja käymään katsomassa omat lainansa, uusimaan lainoja, tekemään varauksia ja näin päin pois. Ja sitä me toivomme tekevämme muidenkin organisaatioiden kanssa. Millä tasolla, niin sanotaan, että se vähän riippuu tapauksesta ja näin. Esimerkiksi museoiden kanssa ja heidän kuvapalvelunsa kanssa mietittiin tällaista vaihtoehtoa, että Finna tarjoaa linkin sille sivulle, mistä pääsee tilaamaan kyseisen kuvan, minkä Finnan käyttäjä on löytänyt. Eli tämmöistä porttiteoriaa niin sanotusti me tarjoamme jo tässä vaiheessa. Se on suhteellisen helppo toteuttaa, mikäli taustajärjestelmät tarjoavat vaan tämmöisiä niin sanottuja pysyviä linkkejä. Se oli yksi esimerkki tässä näin. Jos tuosta ei ollut kysyttävää, niin minä jatkan eteenpäin. Kysykää vaan, kun tulen. No, me olemme julkaisemassa beta-version nyt 17. päivä, ja tässä näkyy tämmöinen matriisi, missä on ensimmäiselle riville merkattu nämä osallistuvat organisaatiot, eli niitä on tässä vaiheessa 10. Siellä on meidän kansalliskirjasto, Jyväskylän yliopisto, arkistolaitos, kuulostaa tutulta, Helsingin kaupungin kirjasto, Kyyti Kimppakirjasto Koutuvalasta ja Vaski Kimppa tuolta Turun seudun yleisten kirjastojen, siis Kimppa. Museovirasto ja sieltä on tulossa muutamat museot, Lusto, Tuusula ja Valtion taidemuseon mukaan tähän näin. Ensimmäisen aallon mukana petaa. Ja sitten vasemmalle puolelle tuohon ensimmäiseen sarakkeeseen on merkinnyt erilaisia asioita, niin kuin oma näkymä ja keskitetty indeksi ja tällaista, mitkä koskettavat näitä organisaatioita.
Jos nyt näitä käy läpi, niin oma näkymä esimerkiksi Kansalliskirjasto Jyväskylän yliopisto on tekemässä omaa näkemänsä jo betaa varten. Eli siis toisin sanoen versioita siitä Finnan hakukäyttöliittymästä, joka on niin sanotusti räätälöity Jyväskylälle, eli siellä on Jyväskylän logoa ja aineistot ja muuta vastaavaa tämmöistä, mikä eritoten Jyväskylä kokee heidän käyttäjien kiinnostavaksi tavaksi hakea materiaaleiksi, mitä hän haluaa hakea. Eli tällä tavalla on tehty jo personointia heidän toimestaan. No, museosektorin puolella he ovat sitten omaa näkymäänsä rakentaneet, ja siitä varmaan kuullaan tässä vähän myöhemmin lisää Orrelta. Eli siellä on tulossa, no säästetään se myöhemmäksi, mitä sieltä on tulossa. No, Administrator Panel, englannin kielen kukkane, eli siis tämä on se hallintaliittymä, ja sitä on meillä me itse, Kansalliskirjasto tietysti ja Jyväskylä ja Kyyti ja Museovirastokin tutkineet, että miten se toimii, mitä sillä voi tehdä ja niin päin pois. Axial rajapinnat on enemmänkin yleisiä kirjastoja koskevat, ja siinä voi sanoa, että ruotsalainen ohjelmistotoimittaja Axialin kanssa on vielä integrointityö kesken valitettavasti. Voyager, äsken mainitsemani tiedekirjastojen kirjastojärjestelmä, sen kanssa olemme edenneet tosi pitkälle, niin kuin mainitsin, että siellä on palvelurajapinnasta esimerkiksi varastosta haku ja henkilökunnan lainausten takaisin kutsunta ja muuta vastaavaa, tämmöisiä aika eksoottisiakin osioita toteutettu, että hyvin pitkälle pureudettu muun muassa tämmöisiä järjestelmiä, ja tätä me halutaan tehdä jatkossakin. Eli pureutua niihin taustalla oleviin palveluihin. Keskitetty indeksi, siinä jo kerroin tuosta edellisen kuvan aikana. Ja alimpana 2 riviä on vähintäänkin, sanotaan näin, niin kuin minimi, eli toivomme, että olemme hakeneet Record Managerin avulla, haravoineet kaiken aineiston ja pystymme esittämään sitä Finnan kautta, että se on tavoitteena kaikkien näiden organisaatioiden kanssa. Ja rajoitettu tuotanto tarkoittaa tässä sitä, että me todellakin mennään beetalla eteenpäin. Ja beta tulee kehittämään aika paljon tässä näin. Kohta puhun enemmän noista kehittämiskierrosten aikana koko seuraavan vuoden. Ja tarkoitus meillä on julkaista versio 1.0 ensi vuoden 22.10. muistaakseni Halkivilla kirjastoverkkopäivillä. Jep. Kommentoisin sen verran selitykseksi tätä, että miksi tuossa taulukossa ei arkistolaitoksen kohdalla ole enempää rasteja. Se johtuu siitä, että meidän piti alun perin olla samassa tilanteessa kuin museovirasto, että meillä olisi ollut oma näkymä ja administraatiopaneeli, mutta sitten tuli tämä AHA-hanke tähän väliin ja me ei nyt olla lähdetty sitten tähän asiakasliittymään käyttöönottoon näin meidän poistuvilla järjestelmillä, vaan se kaikki on edessä sitten, kun saadaan se AHA-palvelu valmiin. Ja juurikin näin, että kehitys ei lopu todellakaan tähän päivämäärään 17.12, vaan siitä ehkä vauhti vaan kasvaa eteenpäin mennessä. No tässä on sama avattuna lauseeksi. Tämä jää teille varmastikin tuonne sivuille tämä esitys jälkikäteen, niin voitte sieltä käydä tarkemmin katsomassa vielä tänne. No, tavoitteena meikäläisellä oli vielä kertoa tästä näin, että miten te ja kaikki muut Finnaan tulevat organisaatiot pystyvät osallistumaan mukaan. Millä tavalla tätä toimintaa, kehitysideoiden sisäänottoa on meillä päin valmisteltu, sanotaan näin. Ja tässä on nyt kuvattu vähän sitä, miten erilaisten ryhmien kanssa meiltä on nyt tullut inputtia tähän asiakasliittymätoimistoon, jos meitä niin voisi siksi sanoa, Finnan kehitystiimiksi, me kutsutaan itseämme Kansalliskirjastossa, niin sieltä on erinäköisiä tämmöisiä ryhmiä, niin kuin nyt Ekanalo-ryhmä, missä Kansallisarkisto on mukana muun muassa, ja nuo muut 9 organisaatiota, mitä mainitsin aikaisemmin. Siellä on myöskin sitten tämmöisiä alityöryhmiä, jotka keskittyvät esimerkiksi käytettävyyteen, mistä Heli tulee puhumaan.
ja kansallista näkymää. Siitäkin kerrotaan varmaan vähän enemmän ja siellä on myöskin avoin lähdekoodin ryhmä. Ja se on sinne laitettu pelkästään sen takia, että se on hyvin tärkeä meille, pelkästään kansallisesti, mutta myös kansainvälisesti. Eli me aiomme jatkossakin olla iso peluri tällä saralla, jossa me työskentelemme erilaisten yhteistyökumppaneiden kanssa myöskin ulkomailla. Eli yksi tavoite tässä taustalla on se, että me pystymme hajauttamaan kehitystyötä esimerkiksi niin, että joku saksalainen osapuoli Berliinistä esimerkiksi nimeltä mainitsematon taho tekee tiettyjä toiminnallisuuksia tuohon käyttöliittymään. Me teemme tiettyjä juttuja ja me pystymme kumpikin ottamaan toistemme työn tulokset käyttöön. Että sehän tässä on hienoa tässä avoimen lähdekodin yhteisössä ja asioiden kehittämisessä yhdessä eteenpäin. Eikä tästä tarvitse maksaa mitään lisenssimaksuja, ja yleensä tulee ne päivitykset hyvin nopeasti sieltä, kun keksitään vaan, että minkä näköisiä palveluita tahdotaan. No joo, tuolla on sitten myöskin mainittu, että arkistot, kirjastot ja museot nimittäisivät omia edustajia näihin ryhmiin, ja se olisi enemmän kuin sallittua ja myöskin hyvin suotavaa. Joo, kommentoida. Hyvä. No tässä vielä lisää tuohon Jorkin osallistuminen vaikuttaviin kanaviin on myöskin se, että meihinkin voi ottaa myös yhteyttä, jos on niin kuin ihan organisaation itsensä koskevia asioita, mutta yleensä ne on semmoisia, että ne koskettaa tavalla tai toisella myöskin isompaa osaa sektorin erilaisista tekijöistä. Tässä on näitä osallistumisen ja vaikuttamiin kanavia kerrottu vähän auki ja puhelinkin toimii jopa, mutta sitten ei ole merkitty tähän. No joo, miten tämä asia etenee? Eli meistäkin on tullut Softatalo kansalliskirjastosta, eli puhutaan ihan järjestelmien kehittämisestä. Meillä on projekteja ja me etenemme niissä. Me käytämme tämmöistä ketterää menetelmää, jonka nimi on Scrum, mikä tuossakin mainitaan. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on tämmöisiä tiettyjä syklejä, jotka meillä näyttää olevan nyt hyväksi havaittuna 3 viikon pituisia, missä me aina ensin määritellään, että mitä kaikkia toiminnallisuuksia ja asioita me toteutetaan 3 viikossa. 3 viikkoa on kulunut, me pidetään aina tämmöinen meetingi, missä katsotaan, että miten hyvin ne onnistu, 3 viikon tavoitteet, ja sitten mietitään taas seuraavan 3 viikon asiat eteenpäin. Tämmöisillä syklillä mennään. Ja mistä me näitä asioita ammennetaan aina seuraaviin kierroksiin, sitä kutsutaan tämmöinen to-do-lista, ja sitä kutsutaan backlogiksi. Ja sieltä me aina kaivellaan, että mitä on esitetty, että tämmöisiä asioita voitaisiin kehittää ja näin päin pois, niin sieltä me otetaan ne ja me pidetään tätä backlogia sillä tavalla jäsennettynä, että se on tärkeimmät on yleensä siellä ensimmäisenä listalla ja näin päin pois. Mennään vähän kohta eteenpäin, niin kerron, että miten se sujuu, mutta näin pääasiassa. Ja sitten ideana on sekin, että kun 3 viikkoa on kuitenkin aika lyhyt sykli, niin on hyvä pitää semmoisia vähän pidemmälle meneviä maaleja, ja niitä me kutsutaan sitten kehittämiskierroksiksi. Ja silloin meillä on tarkoitus tulla isompia versioita. Ja nyt meillä on tarkoitus tulla tässä näin versioita ennen ensi vuoden 12.10.2013 kyllä, mutta silloin tulee se versio 1.0, mihin pitäisi olla kaikkein hienoa. Ja mitä ei ehkä vielä nyt tiedetäkään integroitavan ja tehdyn tuohon palveluun käytettäväksi. Mutta tämän näköisellä ajatuskuviolla edetään. No sitten tässä on vähän purettu, mitä tuo sprintti ja kehittämiskierros tarkoittaa ja mitä niiden suhteet on toisensa. Eli sprintti olisi 3 viikkoa
ja kehittämiskierros on sitten vähän pitempi. Ja siihen kehittämiskierrokseen niin on tarkoitus, että konsortion kautta otetaan noita isompia tehtäväkokonaisuuksia mukaan, että se ohjaa meitä niin kuin vähän pidemmällä tähtäimellä tässä näin. Ja sitten nämä sprintit näkee sen maalin, mihin tähdetään, niin niissä sitten pyritään palastellen saamaan aikaiseksi näitä asioita ja edistämään tätä kehitystyötä. Se on osallistunut aika hyväksi. Siis tämmöinen ketterä menetelmä tarkoittaa sitä muun muassa, että me joka aamu kello 10:10 tavataan. Ja pidetään semmoinen 50 minuuttia maks meetingi, missä katsotaan, että mitä itse kukin on saanut valmiiksi ja mitä tekee päivän aikana. Että se on aika hyvä tapa edetä tämmöisessä toiminnassa eteenpäin. Että se pitää sen toiminnan jäsenneltynä hanskassa, muut tietää mitä toiset tekee, jos on jotain, missä tarvitsee muiden apua, niin sitä saa nopeasti eikä tarvitse jäädä pähkäille. Se sopii kovin moneen muuhunkin kuin vain ohjelmistokehityksen tämmöinen ketterä menetelmä. Näin sivuhuomautuksena. No, tässä on sitten esitetty, että miten näitä sanotaan toivomuksia voi esittää. Eli helpot kehittämistoiveet, niitä me voidaan laittaa backlogiin suoraan. Ne tarkoittaa sitä, että sen toiminnallisuuden kehittäminen on alle 3 viikon mittainen tapahtuma. Ja jos se on vähän suurempi, eli se menee yli 3 viikon, eli yli sprintin, silloin niitä kutsutaan muuten epicakeiksi, niin silloin se viedään konsortioryhmälle, jos se näyttää todellakin suuritöiselle ja kustannuksia aiheuttavalta, mutta kuitenkin tärkeältä kokonaisuuden kannalta esimerkiksi. Ja tuohon alle on merkitty vielä se, että me toivotaan, että te esitätte toiveitanne tämän järjestelmän kehityksestä, mutta mikään ei kiellä sitä. Itse asiassa olisi hyvinkin suotavaa, että te osallistutte tämän järjestelmän kehitykseen itse. Eli tekisitte jotain toiminnallisuuksia, mitä te haluatte, esimerkiksi käytettävän tai jonkinnäköisiä demoja, että miten näitä asioita voisi tehdä, mikä olisi kokonaisuuden kannalta hyvä. Se on niin kuin yksi tapa osallistua myöskin tähän työhön ja palvelun kehittämiseen. No, tässä on sitten muutamalla kalvolla esitetty, että miten tällä toivomuslistalta päästään eteenpäin. Eli meillä täytyy olla tietyt priorisointisäännöt, kriteerit. Eli niitä on tässä esitelty muutama, että se on jollekin organisaatiosektoriryhmälle välttämättä ominaisuus. Se nostaa sen tietysti hyvin korkealle listassa. Sillä on merkittävä lisäarvo, se on helposti toteutettava, sopii meidän palveluun, on jotain sellaista, mikä tekee meistä ainutlaatuisen palvelun ja antaa käyttäjille myöskin semmoisen uniikin käyttökokemuksen. Niihin me tähdätään. Ja se, niin kuin sanottu, tekninen toteutus välttämättä näiden juttujen toteuttamiseen ei tarvitse olla hirveän suurikaan, mutta se impakti voi olla. Eli sen takia me tarvitaan teiltä näitä kehittämisehdotuksia. Kansalliskirjasto nimi kertoo, että me oltaisiin kirjastoalalta ja me tiedetään kaikki sieltä alalta, mikä tarpeen tietää on, mutta näinhän ei ole. Me ollaan saatu hirveästi kirjastosektorin erinäköisiä toiveita, asioita, kehotuksia, että miten asioita voisi tehdä paremminkin. Ja samaa me toivomme teiltä myös. No, tässä on sitten, kerrotaan vähän, että miten tuon äskeisen arvotuksen ja arvoittamisen jälkeen niin asiat etenevät. Eli miten konsortioryhmässä käydään läpi näitä vähän isompia, kauaskantoisempia juttuja. Ja miten se sitten otetaan mukaan tuo kehitystyö. Ja tässä kerrotaan sitten, että miten se toteutuu toiveesta, täsmennetään ja minkälainen siitä tulee sitten käytännössä niin sanottuna konkreettinen tulos, lopputuloskin. Ja kello rientää, niin mä vähän tiivistän. Ja tässä on sitten Finland tämänhetkinen roadmap, eli tämä tosiaan on, niin kuin Jaana sanoi, että on aloitettu tämä hanke useampi vuosi sitten, mutta silloin sitä aloitettiin tekemään tämmöisellä kaupallisen lähdekoodin järjestelmällä, joka oli
aikamoinen fiasko siinä mielessä, että oli luvattu vaikka mitä kaikkia toiminnallisuuksia, mutta ne eivät koskaan sitten toteutuneet. Eli se tarkoittaa sitä, että käytännössä tällä avoimen lähdekoodin tavalla on aloitettu tuossa noin maalis-huhtikuussa. Ja ollaan päästy, kohta näette miten pitkälle ollaan päästy tässä näin muutamassa kuukaudessa. Eli tämä valinta, alla olevat järjestelmäpalikat on osoittautuneet oikeaksi tieksi tällaisen Finnan kaltaisen palvelun kehittämiselle. Ja tämä ei mitenkään ole tässä erityinen asia. Mä itse tulen ohjelmiston kehittämisalalta, erinäköisistä projekteista, sun muista ja näin päin kotimaassa ja ulkomailla. Ja tämä avoimen lähdekoodin tapa toimia ja kehittää softaa, niin se on semmoinen tulossa oleva paradigma, ellei ole olemassa oleva paradigma, että näin se tulee jatkossakin tapahtumaan aika pitkälti suurimmassa osassa toimialoja, missä ohjelmistoja tullaan käyttämään. Mutta joo, se esityksestä voin näyttää tästä näin, että mitä on tapahtunut so far. Eli niin kuin mä lupasin, niin tätä, mitä mä tässä esitin, niin voi käydä verkosta katsomassa esimerkiksi muistamalla sana finna.fi. Jaha. Sitten tosiaankin tämä on meidän tekstiympäristö ja näyttää nyt, että siellä on joku testi ollut meneillään, kun ne oikeaan kohtaan meitä tuo Finna heittänyt. No, edetään tätä kautta. Eli muistamalla kdk.fi. Sieltä löytyy tämmöinen kuin asiakasliittymä. Ja no ihan se onnistuu. Sieltä löytyy heti ensimmäiseltä sivulta lisätietoja Finnan konsortiosta ja työryhmistä. Pääsee katsomaan tämmöistä meidän yhteistä wikiä, kiviä, missä puhutaan kdk-asialiittymä Finnasta ja sieltä löytyy vasemmalta puolelta näitä työryhmiä. Niiden kokousten muistioita pystyy käymään tutkimaan, eli katsomaan hyvin detaljitasolta, että missä mennään ja mitä tässä kehitystyössä on tapahtunut so far ja missä mennään jatkossakin. Esimerkiksi yksi mielenkiintoinen kohta on tämä asiakasliittymän kehitys, missä nyt näkyy nämä viimeisimmät versiot ja mitä niissä on tapahtunut. Ja viimeisin versio on nyt tämmöinen 0.10.0. Ja kun siitä klikkaa itselleen, niin pääsee tämmöiseen kohtaan, missä on sekä asiakasliittymä että hallintaliittymä. Ja asiakasliittymästä ei taida vielä olla, ei vielä, mutta kohta on samanlainen lista kuin tässä. Eli siellä kerrotetaan, että mitä on toteutettu viime 3 viikon syklissä. Ja tässä näkyy, että siellä on tämmöisiä asioita tehty. Ja sitten kerrotaan, että mitä kaikkea tehdään sitten seuraavassa sprintissä. Sieltä voi katsoa noita muutakin dokumentteja, niin näkee vähän, että miten tämä toiminta etenee ja mitä kaikkea toiminnallisuuksia sinne on jo tullut ja mitä on tulossa. Ja näin. No, sitten on Ademin paneelia. Löytyy tämmöisestä paikasta kuin. Ja tähän ei taida vielä olla linkkiä, koska tästä eteenpäin tarvitsee käyttäjätunnuksen, että pääsee katsomaan, että miltä tämä näyttää ja miten tätä voisi käyttää. Mutta sen voitte tilata meiltä Finna-toimistolta, että esimerkiksi tuo finna-dv.helsinki.fi on yksi hyvä semmoinen paikka, missä niitä saa tilattua. Ja me toivotaan, että olette silloin jo rekisteröitynyt meidän toisen alan jäseniksi, jotka tulevat tätä tutkailemaan. Ja tämä on paljon puhuttu hallintapaneeli, eli tässä nyt on meillä testinäkymässä on muutama tämmöinen hassu Finnan eri versio. Ja katsotaanpa nyt, josko olisi joku korjannut tuolla noin sillä välin meille finna.fi. Jos ei, niin mä joudun lunttaamaan mun omasta koneestani, että mistä te pääsette sinne. Niin. No, kenties tätä jälkeen päästä tutkimaan sitä. Eli no itse asiassa tuostaan päässä. Tämän näköinen on siis Finnan tämänhetkinen käyttöliittymä
siinä ei ole taustalla tuommoista vihreätä, vaan se on pikkasen erinäköinen, mutta näette niin kuin päärakenteen, mitä se tarkoittaa. Ja täältä pääsee eri tapoin hakemaan. Se kertoo esimerkiksi Sibeliuksen ja niin päin pois, missä kun kirjoittaa tähän, niin se antaa teille vaihtoehtoja, millä pystyy hakemaan lisää ja näin päin pois. Siihen voi tehdä myös useamman hakusanan. Ja sitten pystyy tästä näin valitsemaan esimerkiksi aineistoja, mikä se olisi, olisiko vaikka äänilevyt. Ja sitten voi sanoa tähän näin, että hae. Ja tähän tulee tämmöinen esimerkiksi vuosinäkymä ja erinäköisiä tuloksia, että mitä Finnahausta sitten löytyy Sibelius-sanalla. Ja sitten tätä pystyy hakua rajaamaan esimerkiksi tuosta noin oikealta puolelta, eli pudottaa sieltä jotain kirjastoja pois ja nostaa toisia tiloille. Esimerkiksi Oiva-kirjastot ottaa pois. Ja tätä voitte käydä itse katsomassa sieltä niin finna.fistä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Mutta me voin näyttää vielä tuon tarkennetun haun, missä on kanssa aika mielenkiintoisia juttuja. Eli tällä pystyy nyt sitten ottamaan vaikka kuinka monta erinäköistä kenttää kirjoittamaan, että millä rajoituksilla hakee tai minkä täytyy olla mukana. Siellä voi ottaa julkaisuvuosien ajankohtaa tiettyyn kohtaan. Siellä pystyy pistämään kuinka monta kieli täältä nyt sitten haluakaan valita. Ja sitten voi valita täältä näin, että minkälainen aineistotyyppi se olisi, olisiko se e-kirja vai mikä nyt onkaan, ja niitä pystyy myöskin poistelemaan täältä näin. Lisäksi pystyy tekemään tämmöisen maantieteellisen haan, eli ottamaan, täältä pystyy karttaa tietysti zoomailemaan, tekemään erinäköisen tahokkaan, että vaikka tollasen noin, ja sanoo, että hakee sitten, niin sieltä löytyy kaiken näköistä. Ja kun tämä on tosiaankin testi ympäri, niin välillä voi tapahtua tämmöinenkin mielenkiintoinen hakukohta. No joo, jos mä vielä vilautan tätä hallintapaneelia, niin täällä tosiaankin niin voi tehdä yksi organisaatio, voi esimerkiksi tehdä useamman version omasta näkymästä, mikä tarkoittaa sitä, että siellä voi olla niin kuin vähän lapsille ja lapsenmieliselle oman näköinen ja sitten aikuisille tutkijoille vähän semmoinen virallisemman oloinen. Tämmöinen esimerkiksi on mahdollista. Ja sieltä saa tilastotietoja omasta palvelustaan. Nyt täällä ei hirveästi ole tilastoja käyttäjiä, mutta jos olette käyttäneet tämmöistä palvelua Google Analyticsia aikaisemmin, niin tiedätte, että sieltä löytyy eri tapoja, millä pystyy näitä kuvaajia kuvaamaan ja katsomaan, mistä maasta ne tulee ja tämmöisiä näin käyntistatistiikkaa, jos jonkinnäköisiä hakutilastoja, sanoja ja muuta vastaavaa. No, niille, jotka tosiaan tahtoo muokata tätä omaa näkymäänsä tosi paljon, niin on myöskin tehty tämmöinen mahdollisuus, että pystyy ihan tiedostotasolla tekemään näitä muutoksia ja juttuja tässä näin. Semmoinenkin on annettu mahdollisuus. Ja tämä on aika kehittynyt kovinkin monella eri mielellä. Että pystyy tosiaankin pureutumaan niin kuin noihin haun ihan yksityiskohtiin ja ulkoasuihin ihan pilkun tarkkuudella, mutta sitten voi myöskin palata siihen vaikka vakituiseen näkymään, jos joku meni pieleen. No sen verran mä voin vielä tästä näin näyttää, että täällä tosiaankin pystyy niin kuin eri tapoja, ja näitä on tulossa lisää, millä pystyy hyvin nopeasti ilman, että täytyy tietää yhtään mitään verkkosuunnittelusta, HTML:stä tai mistään tämmöistä, tämmöinen graafisella käyttöliittymällä valitsemalla esimerkiksi. Tässä nyt Jyväskylä, niin yllätys, siellä on Jyväskylän tietokanta mukana, eikä näytetä hakutuloksia muista. Ja siellä on tämmöisillä fasetteja, vaan että siellä ei genre, aikakautta ja aluetta voi olla. Ja sitten siellä on koko teksti, linkitykset päällä ja hakufilterit on tuossa noin, mikä näkyy. Ja näitä voi tehdä paljon lisää. Ja siellä voi myöskin tehdä semmoisen IP-rajoitteen, että esimerkiksi meillä on mietitty sitä, että Kansalliskirjastossa, kun on Kansalliskirjaston seinien sisällä ja siellä niin hakupäätteen kanssa, niin pitäisi olla rajattomaton pääsy kaikkeen aineistoon, niin me pystyttäisiin tekemään tämmöinen näin filtteri, että kun me tiedetään, että se istuu Kansalliskirjastossa tietyn työpäätteen ääressä ja se työpäätteen IP on tämmöinen näin, niin silloin me voidaan näyttää kaikkia näitä materiaaleja, mitä me ei näytettäisi, jos kyseinen henkilö ei istuisi näiden seinien sisällä. Tämmöisiä juttuja voi muun muassa tehdä tällä työkalulla. Mutta tällaisia näitä tosiaan pystyy verkosta käymään katsomassa.